Hedinga, 10 viikkoa nyt takana ja mikä sun mielestä on tässä laihdutuksella ollut helpointa? No helpointa oli juuri niinku se, että miten käsittämättömän helposti se kävi. Et mä en niinku uskonut, että tämän, mähän tein sen niin, että mun vanha elämä otettiin niinku taas käyttöön, eli vanha urheilijaringa sieltä, niin se meni helposti. Mm. Mä ajattelin, että siinä olisi ollut niinku enemmän semmoisia haasteita, mutta ihan kiva, kun meni näin. Mm. Helposti. Mm, kyllä. Hyvä. No mikä tässä oli sitten vaikeinta? No jonkun verran mulla oli niinku alkuun sen ajankäytön kanssa, että mä sain niinku sen, pääsin niinku siihen rytmiin kiinni. Mutta että omalla tavallaan sitten kun pääsin siihen rytmiin kiinni, mä huomasin, että mä löysin sen oman rytmin, joka oli niinku soveltu siihen, jonka sä annoit mulle. Sitten ehkä niinku, välillä se, että mä en ehdi ihan syömään semmoisissa hetkissä, kun pitäisi syödä. Ja sitten tulee vähän semmoisia hätäisiä. Mutta onneksi on niitä patukoita, ne aina pelastaa mun päivä. Hienoa. Sun tuloksista? Joo. No se mikä niinku tietty ihmisiä aina kiinnostaa, ehkä minuakin, niin on se, että niinku se 10 kiloa lähti. Ja se lähti kyllä ennen kuin oli tämä 10 viikkoa täynnä. Ja näin ollen niin yli 10 kiloa lähti siinä 10 viikossa. Ja se on... Niin kuin mä sanoin, se tuli niin helposti, että tää on niinku suorastaan vääryys, että tää tuli näin helposti. mutta ei se ilman sitä semmoista päätöstä olisi tullut. Sen se vaatii kyllä. Entä kiire? Sulla oli alussa, sä olisit kiireestä eroa. Onko siihen tullut mitään muutosta? No nyt on ollut niin helppoa osittain, kun mulla on ollut toi kesäloma. niin ei sillä lailla niinku sitä arkikiirettä, mutta kyllä mä sen niinku myönnän, että mulla on lasten harrastukset, kun niillä on kesäkilpailu ja semmoisia, niin se on niinku vienyt, että omalla tavallaan menoa on riittänyt. Mutta se, että kun tää tuo niinku sen kokonaishyvinvoinnin, niin sitä jaksaa ihan eri lailla. Ja tosiaan mä oon pitänyt kiinni mun aamulenkeistä, ja koska se on semmoinen, joka herättää mut ja vie. Niin kun päivä alkaa paljon paremmin, kun tekee sen. Ja siis se on aamukävelylenkki. Just niin, hienoa. Että urheilijallekin, entisellä tai nykyisellä, sopii aamulenkkinä ihan siis kävely. Kyllä. Mm. Ja sen voi tehdä, kato vähän kovempaa, jos haluaa. Näin, juuri. Hyvä. Miten sä koet tämän valmennuksen, kun siis kun Cambridge-ohjelmaan aina liittyy valmennus, että tässä ei saa olla eikä tarjolla yksin. Tunnistaako sä niin vanhoja elementtejä urheiluvalmennuksesta ja mitään yhtäläisyyksiä? Joo, tähän? Siis toki. Ja se oli niin omalla tavallaan semmoinen helppo asia myöskin, että voi niin ottaa sen coachin ja sun ei niin tarvinnut välttämättä niin itse pähkäillä ihan hirveän paljon. Että varsinkin alkuun kyllähän mä kontaktoin sua ehkä enemmänkin kuin sitten niin lopussa, että sitten niin pääsi siihen semmoiseen omaan balanssiin, niin tämmöinen lähes 50-vuotias ihminen, niin se osaa sitten tehdä jo niitä omiakin päätelmiä ja näin poispäin. Että mutta se, että se on mun mielestä niin hirveän hyvä asia, että se on ja omalla tavallaan niin kuin, voisin kuvitella, että niin kuin tavalliselle ihmiselle niin se on tärkeää pienimmässäkin tilanteessa tehdä se soitto tai ottaa se kontakti, koska jos ei niin kuin tunne itseään, mä tunnen urheilijana tietenkin, niin tuossa on kuitenkin semmoisia pointteja. Mullekin tuli ihan hyviä asioita, että miten tärkeää on kuitenkin pitää ja syödä just niitä silloin alkuun, että nämä kaikki hiven ja kivennäisaineet ja hivenaineet tulee saatua, että se hyvinvointi säilyy. Hyvä. Suositteleksä tätä jollekin? Siis ehdottomasti, joo, kyllä. Että niin kuin sanottu, kun mä jotenkin mua harmittaa, että eihän tää ole mikään laihdutus. Tai siis, kun tää on elämäntapa muutosohjelma mun mielestä. Että sillä lailla, kun olen myös erilaisia laihdutusohjelmia itsekin käyttänyt ja ne on ollut aika rankkoja. Mm. Et joku semmoinen Montignacki, mitä mä 1,5 vuotta, niin se oli kyllä ihan sairasta. Mm. Ja näin poispäin. Tämä on niin kun ollut hirveän paljon inhimillisempi ja niin kun luonnonläheisempi jotenkin. Että mä oon niin kun tykännyt tästä. Ja sen takia mulla ei niin kun, mä voisin kuvitella, että ei tuo ole mikään ongelma niin kun jatkaa. Mm. Hienoa. Hyvä homma. Onneksi olkoon. Hienot tulokset. Kiitoksia.